Oikein hyvää päivää sinne ruudun toiselle puolelle. Täällä ollaan Bolt Areenalla. Ilari, mitäs tänään tapahtuu? Tänään on armotonta futiskabailun tiedossa, nimittäin meillä tulee kohtuot HIK jätkät vastaan. Rankku kabaa, FIFAlla pelaamista, HIK vastaan Team EA Sports. Sounds good. Laitetaanko homma käyntiin? Pistetään käyntiin. Pistetään. Ai, no hei, Roni, pakko antaa pisteet kuitenkin. Lähtee hakemaan Rabonalla. Mä käytän saman rankkarin, minkä mä käytin ekois rankkariskaboissa vuonna 2001. Ei kuulosta kovin hyvälle. Ei vitsi! Ja santtuu. Voi Lari. Ai. Meniköhän meillä Ilari nyt väärinpäin tää juttu? Tarkasti laittaa. Kato! On hyvä! On hyvä! Kyllä. Iso. Mä arvostan, että sä oot reilu. Ei vit. No, raakaa voimaa. Siitä voi olla montaa mieltä, oliko vai ei. Kato! Oi. Tulee ihan täysin. No niin, täysin vaan. Niin paljon kuin lähtee. Ei mahtavaa. Ei, terve. Anna sille. Ai. No kuule, joka kulma kiinni. Ai. Hei, on se, nyt se on aika huomaa, varma. Että tota, tosta, ei, niin kuin, ei mitään tästä kärsii. Tästä tulee pitkä iltapäivä meille. Semmoista pommia lähtee, että... Oi. Noni. Kato nyt tänne päin kuitenkin. Ei pitkä. Ihana. Hyvä. Pallon maali nimilehteen. Kato. Terve. Olis päivän varmille. Yksikö tätä kuulunut? Ei voi mitään. Ei. Mikä sieltä tulee? Vasuri vai Rabona vai mikä? Ei voi enää tietää. Hyvä yritys, Roni. Mitäs nyt tapahtuu? Pitäisikö meidän viedä tonne aition puolelle tää peli? Kyllä, siirtää pleikkari ääreen. Eli, koska te voititte meidät rankkareissa 4-1, te pääsette 3-0 johtoasemasta liikenteeseen tähän peliin. Noniin, hei, ei muuta kuin tsemppi. Samoin. Kiitos. Siihen päätä väliin vaan. Älä nyt! Onko vaan pari? Nyt! Ei mennä, voi herra. No mut ei. Näytti aika samat kuin rankkari. No mut joo, kyllä mä näin siinä semmoista niinku pientä yläkierrätä. Ei, ja toi nyt voi kerätä millään. Ei voi! Ei! Punainen! Voi lähteä ylemmäs suoraan. Hyppy! Odottele. Oho! Ja sit mennään vaan. Ei huono. Se oli nähtävissä. Sit vaan. Niin. Kato ku on pace. Nyt on pace. 71 pace. 71, tuu vaan! Ai että! Ihana sweat. Oliko pilkko? Sitten kun se näkee, toi on kyllä aika iso ympyrä. Ei. Joo, hyvä vääntö. Skabailemaan päästiin tällä kertaa näin, mutta kyllä täältä vielä noustaan. Joku toinen kerta. Paljon meillä päättyi rankkarit? Eikö siinä ollut yksi ero?
Yhden eron, joo, me voitetaan. Joo. Joo. Okei, eli se on 1-0 johtaja. Niin mitä, et Semi jätkät? Semi. Semi, Semi. Hyvä peli. Siinä on aika kiva. Ei, mitä mä kuulan tänne? Mulla on väärä tappaa. Ottaa lyhyen kiinni. Ottaa lyhyen kiinni. Ottaa lyhyen kiinni. Nyt se on joko pallo tai jalka, joka menee poikki. Ei! Ei, missä on kaikki puolustaja? Missä kaikki on? Missä kaikki on? Missä kaikki? Tää ei nyt Roni, tää ei nyt ollenkaan. Onks meillä joku ultra-attacking päällä? Tää ei oo ollenkaan varma. Ei, vähän kato se alu. No niin, kestävä. Hyvä meininki nyt johonkin. Okei. Eteen vaan, eteen vaan! Ja kato, kun hakee svetiin, mutta ei. Oh joo, kyllä meillä on aika paljon enemmän vielä opittavaa tuolla. Hyvä peli. Kiitos, kiitos. Hyvä peli. Hei, tässä oli meidän skavat tänään ja itse asiassa voittaa joukkuehan löytyykin tästä vierestä. Se joukkue, eikö näin? Näin se taitaa olla. Näin se oli. Annetaanko pienet? Joo, tässä oli meidän rankkuskavat ja fifat täältä erää. Eikä siinä mitään, kun otetaan revanssia joskus.